kattaa 145 kilometriä. Täällähän ajetaan luonnollisesti myös VRC-kalustolla, mutta me seuraamme tätä junioreiden MM-sarjaa ja Chris Meek, joka johtaa kilpailua ensimmäisen päivän jälkeen, saa jälleen todisteen suomalaisten teiden vaativuudesta. The pace was completely wrong for the corner, and, you know, I was just driving this rally neat and tidy to my pace notes, and unfortunately this one was completely wrong. I've made a mistake on the recce, so I didn't even have a chance at the corner, you know, so it's very frustrating.